Tää siksi aikaa tässä tulee. No ei tästäkään saa kyllä yhtään sen enempää selvää. Perää edellä sieltä tullaan ja siinä kohtaa on jo tuo takarengas ja takasiipi irti. Muistamme viime kaudelta, kuinka Räikköseltä yhdessä kilpailussa irtosi tuo takasiipi. Ja niin kuin nähdään, niin sinne jää aika paljon tuota sälää tuonne radalle, radan varteen. Takasiipi lähti irti, se oli syy. Takasiipi lähti irti. Näytti vähän siltä, kun takapyörä olisi lähtenyt ensin ja se löi takasiipi irti. Todennäköisesti oho. Niin, joo, kyllä. Tukivarret poikitaan irti tuolta altajalle ja takasiipi irti. Tästä tulee tietysti mieleen, että